Nyt nähdään minkälaista se on. Siinä toisessa autossa oli hieman kovemmat äänet. Se on toki ihan Suomessa itse rakennettu. Se on todella tyylikäs samoin kuin tämä. Vesa puhuu näiden kanssa ja tykkää tehdä ja näyttää näitä. Niin kuin huomaan, että aika julmetut vehkeet on. Siinä toisessa autossa oli kaikki pyörät, siinä oli nelipyöräohjaus ja tämmöistä. Ja tosiaan Vesa hyppäsi, sillä se nousi melkein paikalle ilmaan, kun se pommotti menemään. Ja nyt nähdään siitä, haetaan näin autoja, Vesa ottaa pikkuisen paikkaa siitä ja katsoo mistä kohtaa se menee. Nouseeko se ylös siitä? Nousee komeasti siitä. Tässä vaikka mitään metsästä. Tessi siitä ja sitten saadaan toiselle tasalle vähän rauhallisesti. Vesa ottaa ylös. Hirveän näköistä hommaa tosiaan rekkaveturilla vetää tuossa trukkiluokassa samaten omistaa tämän valkoisen jarruvaunun ja kulkee ja kiertää näitä isoja sitten ympärissä. Saadaan vähän valmiita enemmän, jotain kiertää. Minun piti laittaa pikkuisen toinen paikka kuin totta. On eroja näissä laitteissa. Täällä on nelipyöräohjauksia ja näillä on erilaisia joustuksia. Ne on todella korkeita. Ja mutta omaa taidetta niin huomaan. Kaikki joustaa erikseen nelipyörän nousujen kohdalla. Ja näin se menee. Se näyttää, millä tämä toimii. Ja on aika kiva olla maastossa. Tämä auto. Tämä nelipyöräohjaa niin huomaan, että työtä nopeasti kääntyy aika pienessä tilassa saa parkkia tuollaisen laitteen. Kierroksia siitä ja näin on löytynyt ja varmasti. Tänään on tää aina, mutta mä olin kippelä. Seinään volttiin, toinen auto ympäristössä erittäin lähellä ja siellä on varovaista tämä liikenne on tässä vaiheessa. Ja ei mitään muuta. Aplodia Vesakivimäelle ja sitten päästään jatkamaan. Kisaa pikkuhiljaa, toivottavasti olette nauttineet Virvosta riittävästi. Tuon auto on voitu